Jaha, tervetuloa. Tuossa on puuajossa päivä, mutta tosiaankin niin perjantaina tapahtuu sitten Pieksämäellä, eli Pieksämäen tuolla säästötalossa, eli Äijäparkissa, niin on 19.5. on tapahtuma. Siellä aukii jäätelökioski. Siellä on supersuosion saavuttanut Metsämaan, eli minä olen siellä. Mutta minusta huolimatta niin saattaa tulla. Mutta tosiaankin minä olen siellä, niin on Pieksämäellä Äijäparkissa perjantaina. Ja siellä on kauppias ja Rami tarjoavat herkullista grillimakkaroa, eli siellä on grillimakkaroa tarjolla. Kontion Motorsilla on nuo sähköskootterit esittelyssä. Arvontoja ja erikoistarjouksia, kahvia, jäätelyä, Paltasen munkkeja. Eli säästötalo Äijäpark Pieksämäellä. Niin tulkaapa käymään, siellä olen minäkin. Mutta siitä huolimatta voipi tulla. Siitä välittämättä, vähät välittämättä. Tämä tosiaankin perjantaina pasahtaa sitten. Tässä on vähän sen, tässä sitten tällä videolla on sitten tässä lopuksi niin vähän tunnelmia viime syksyisestä säästötalon Äijäparkin tapahtumassa, jossa minäkin olin kanssa silloin. Niin siinä. Silloin, no nyt on silloin sato vähän se ripotteli vettä ja pikkuinen se syksyinen tunnelma. Se oli syyskuussa silloin. Mutta nyt perjantaiksi loppuu vielä niin aika lämmintä keliä. Niin ei kun tervetuloa.